Tervetuloa. Mitä me opiskellaan tänään? Luonnos tää. Hei! Kela. Kyllä, joo, ei luonta. Tänään on Kela. Onko sinun kotimaassa tämä? Mä en tiedä, mutta ei ole Vietnamissa. Vietnamissa ei ole tämmöistä organisaatiota, laitosta. Joo, Vietnamissa ei ole Vietnamissa. kellään. Ei ole. Joo. Entä niin kuin Kela? Niin kuin like Kela. Ei? Onko Vietnamissa? Ei sama nimi, mutta samanlainen organisaatio, samanlainen laitos. Like something same? No? Ei? Onko? Kevin? Joo. Ei? Jotain samanlaista. Rehellisesti Vietnamissa ei ole palvistu kellä Okay. paljon. Joo. Esimerkiksi lapsilisä tai Joo. eläke. Joo. Kyllä. Joo, kuka maksaa sitten? Vaikka jos otetaan tämä eläke, kuka maksaa vanhukselle? Eläke. Eläke, jos on vanha ihminen. Joo. Kuka maksaa siellä Vietnamissa? Mistä saa rahaa? Vanhus, vanha ihminen. Mistä? Odota Mistä rahaa? pieni. Okei. Okay. Hallitus. Hallitus. Joo. Okei. Okay. Kyllä. Entä sitten opiskelija vaikka? Opintotuki. Jos opiskelija, kuka auttaa? Opiskelija, joo. Kuka auttaa opiskelijoita? Vanhemmat Perheen. ehkä? Perhe, okei. Vanhem. Kyllä, kyllä. Eli tämä on aika hyvä sitten laitos Suomessa. Onko se hyvä, jos auttaa ihmisiä? Kevin. Joo, On. Vietnamissa ei opit tuntuu ja ei ole. Okay. Ei ole. Joo. Eli vanhemmat auttaa Joo, lapsia, vähemmästä ota. omia lapsia. Joo. Kyllä, kyllä. Eli Suomessa siis tämä laitos, kansaneläkelaitos, Kela, on hyvä, Joo. eikö vaan? Joo. Kyllä, kyllä. Rilla, tervetuloa. Saima, tervetuloa. Kiitos. Joo. Okei, opintotuki. Kuka saa opintotukea? Opinto, oppia, opiskella. Kuka saa opintotukea? Kuka? Opiskelija. Kyllä, opiskelija. Oletko sinä opiskelija, Rila? Saatko opintotukea Kelasta? Meillä ei ole Jaa. Kela palvelu, joo. Okei. Okay. Missä sä olet? Mä Missä? olen, mä asun Abu Dhabissa, mutta mä Okei. Okay. olen kotoisin Sri Lankasta. Ei Suomessa, kyllä. Meillä ei ole Kela palvelu. Tämmöistä, joo. Tämmöistä laitosta ei ole, kyllä. Entä Saima? Kiitos paljon. Saima, asutko Suomessa? Saima? Anteeksi, mä en puhu, koska minulla lapsi on. Okei, okay. Joo, joo, ymmärrän. Ymmärrän hyvin, joo. No niin, okei, okay. Mutta vaikka ette asu Suomessa, te tiedätte, että opintotukea saa opiskelija,
eli Suomessa. Esimerkiksi mun vanhin tyttö, mä kirjoitan vaikka, mun vanhin tyttö, joka opiskelee tällä hetkellä, at this moment, ammattikoulussa saa opintotukea, eli opintoraha ja sitten opintolaina. Joo, opintolaina esimerkiksi, se oli 650, mutta nyt ehkä 800. Eli lainata, to borrow. Sinä lainaat, opiskelee lainaa ja sitten kun hän on töissä, hän palauttaa, antaa takaisin. Then must pay back. Joo, maksaa takaisin. Kyllä. Joo, mutta opintoraha ei tarvitse maksaa takaisin. Joo. Onko se hyvä? On, kyllä. Joo, se on hyvä. Kyllä, koska ei aina vanhemmat voi auttaa. Se riippuu perheestä, kyllä. Okei, eli opiskelija saa opintotukea. Eläke? Kuka saa eläkettä? Eläke? Eläke. Eläke tarkoita pensenope? Kyllä, joo. Pensen. Eläkeläinen. Eläkeläinen. Eläkeläinen, joo. Hän, mummo tai pappa, joo, saa eläkkeen joo. Joka kuukausi. Onko sinun kotimaassa, Rilla? Joo. Oh, saako? Meillä on eläke. Onneksi, kyllä. Onko se hyvä? Hyvä raha? Vai onko pieni raha? Pieni raha ei ole paljon. Suomessa se riippuu taas, kuinka pitkään oli töissä ja en tiedä vielä, mutta se ehkä pienen raha on, se eläke on 900 ehkä tai 1000 euroa, pitää tarkistaa. En ole varma, en ole eläkeläinen vielä, mutta ymmärrättekö, Kevil? Joo, ymmärrän. Joo. Kyllä. Onko Vietnamissa? Maksetaanko joo. Siellä? Joo, Vietnamissa. Mun äiti, eläkeläinen. Joo. Hän eläkkelee 3 vuotta. Kyllä. Sitten. Joo, kyllä. Hän jäi eläkkeelle 3 vuotta sitten ja saa rahaa. Joo, se on raha joka kuukausi. On, kyllä. Onko iso raha vai pieni raha? Pieni raha. Kyllä, joo. Valitettava. Se on riippuu vuotta työskentelyt joo. Yrityksessä. Kyllä. Eli kuinka monta vuotta oli töissä, joo, ja sitten lasketaan eläke. Kolme vuotta viiva kuusi kuukautta. Se on riippuu ja paljon rahaa, mutta jos sä työskentelyt alle 3 vuotta, se on ei paljon rahaa. Joo. Eli siitä se riippuu. Kyllä, kyllä. Ymmärrän. Ja täällä Suomessa myös se riippuu samasta asiasta. Joo, okei. Okay. Eli eläkeläinen saa eläkettä.
opintotukea saa opiskelija. Juu, entäs sairauspäiväraha? Kuka saa? Sairauspäiväraha. Se on riippuu sun yrityksessä benefits ja company. Joo. Joo. Suomessa sairauspäiväraha, eli yleensä työnantaja, sinä olet töissä, joo, ja työnantaja saa sairauspäiväraha Kelasta, Kela maksaa sinun työnantajalle, ja työnantaja maksaa palkkaa, salary, palkkaa sinulle, kyllä, mutta jonkun ajan, eli vähän aikaa, sitten jos olet sairauslomalla pitkän aikaan, joskus 2 kuukautta, joskus 1,5 vuotta voi olla sairauslomalla, joo, sitten Kela maksaa, ei työnantaja. Suomessa Kela maksaa sairauspäivärahaa. Kyllä. Oletko, eikö Rilla ei asu Suomessa? Tao, moi. Moi. Minä olen ravintolassa täällä niin meloissa. Joo. Minä voin kuunnella. Joo. Okei. Okay. Kyllä. Yes. Yeah. Kiitos. Kiitos. No sitten minä olen saanut, mä asun Suomessa ja olen saanut kyllä sairauspäivärahaa. Joo, mutta ei, mä Kelasta en ole saanut koskaan, mutta työnantaja kyllä maksaa palkkaa. Okei. Okay. Joo. Onko tuttu verbi tämä pitkittyä? Aha. Pitkittyä. Ei. Onko tämä tuttu? Tiedätkö tämän? Onko? Rilla? Pitkittyä. Ei ole. Joo. Mikä ei sana? Ymmärrä. Pitkittyä. Pitkittyä. Mikä sana? Pitkittyä. Ei. Kato. Jos sairausloma pitkittyy. Mikä sana? Mikä? What is the word inside this? Pitkittyy, pitkittyä. Pitkä. Kyllä. Long. Kyllä. Joo, mutta tämä on verbi. Joo, pitkittyä. Eli jos sairausloma pitkittyy, joo, se on tosi pitkä, kyllä. Ja sitten Kelasta saa sairauspäivärahaa. Kyllä, jos se pitkittyy. Onko uusi sana tämä pitkittyy? Joo. Uusi sana. No nyt sinä tiedät. Joo. Esimerkiksi loma pitkittyy tai sairausloma pitkittyy. Entä puhekielessä sairausloma? Tiedättekö, Rilla? Puhekieli, sairausloma? Ei. Joo, sairaus. Saikku. Ei. Saikku. Suomalainen puhuu saikku. Saikko. Kyllä, aha. Joo, se on puhekielinen sana, uusi, okei, okay. Kyllä. Uusi sana. Joo, esimerkiksi mä olen saikulla. Joo, eli no Hongvo ja Kevil, teille on tuttu Raisa-opettaja ja Tao kyllä tuntee hänet, eli hän käyttää tätä sanaa ja minä käytän itse ja Maria käyttää tätä, kaikki suomalaiset. Joo, eli sairausloma
on saikku. Onko saikku? Oh. Joo. Aiku. Puhekielinen sana. Oikein. Spoken language. Se on tosi Okay. hyvä. Joo. Et Muista. ymmärrä. Olen saikulla. Oletko, Rilla, sinun kotimaassa, oletko joskus saikulla? Joo, Oletko? pe. Joo. Joo. Mistä saat rahaa, kun olet sairas, kun olet saikulla? Meillä ei ole meillä ei ole sairas Niin päivärahaa makseta. se. Okei, Joo. okay. Okei, okay. Joo. Mun kotimaassa Kotimaassa ei makseta ei maksista sairaus, sairaspäiväraha. kyllä, sairaus, päivä, raha. Okei, okay. Eli jos sinä olet sairas, sinulla ei ole rahaa. Vai? Rila? Rila? Anteeksi, jos mä Joo. olen. Jos sinä olet sairas, Joo, joo, sinä et. mä maksan sairaalan opi. Mä Sairaala maksan. maksaa vai Joo, sinä maksat itse? mä Okei. maksan itse. Joo. Kyllä. Okei, eli sinulla pitäisi olla raha sitten. Joo. Kuka auttaa sinua? Kuka auttaa? Mä olen toisa ope. Mä Okei. olen toihin. Joo, mutta kato, sinä olet töissä. Mutta sitten tuli flunssa sulle, flunssa, ja sinä et voi mennä töihin. Kuka maksaa sinulle? Joskus perhe Perhe auttaa, auttaa. Okei, okay. Eli ei, työnantaja ei maksa. ei maksa. Juu, kyllä. Entä Vietnamissa? Joo, Vietnamissa. myös. Sama. Yes. Vietnamissa Sama. sama. Joo. Sama juttu. Kun mulla, kun meillä on flunssa tai sairas, olen sairas, mä maksan itsetäsi Joo. Kyllä. tai perheestä. Joo. Eli kukaan ei auta. Ehkä oma perhe, jos on raha. Joo, kyllä. No Me niin. maksaa vero-ope, mutta ei ole etuja. Okei. Me maksaa vero, mutta ei etuja meille. Etuuksia ei ole, kyllä. Joo. Joo. No niin. Eli Suomessa tämä on tosi hyvä tämä Joo. systeemi. Juu. Joo. Äitiysraha. Kuka saa äitiysraha? Kuka? Äiti. Kuka Kyllä. äiti? Äiti. Minä olen myös äiti, mutta minä en saa äitiysrahaa. Oh. Joo. Esimerkiksi Joo. pregnant mother vain. Kyllä. Kyllä. Joo. Raskaana. Raskaana äiti. Joo. Joo, se nainen, joka odottaa lasta. Joo. Raskaana oleva Aleva. nainen. Joo. Raskaana oleva, olla oleva nainen saa äitiysraha. Ja kun hänelle syntyy vauva, joo, vähän aika vielä hän saa äitiysrahaa. En muista kuinka monta kuukautta. Voi tarkistaa netistä. Joo, kyllä. Äitiyspakkaus. Äitiyspakkaus. Rilla, tiedätkö mitä Okay. En tiedä, okei. tästä? Okei. Okay. Äitiyspakkaus. Eli
tämmöinen iso laatikko, ja laatikossa on paljon vauvan vaatteita. Joo. Mä Kyllä. tiedän. Eli tuore äiti, fresh mom, Joo. saa tämän pakkauksen. Tai äiti voi sanoa, kiitos, mä en halua äitiyspakkausta, otan rahaa. Eli raha tai äitiyspakkaus. Kyllä. Onko teidän, Rilla, onko sun Äitiyspakko. kotimaassa? No, meillä ei ole, mutta mä katson videoista Kyllä. Suomessa Kyllä. meesysteemiä. Kyllä, internetistä löytyy, jo, jos kirjoit Googlen äitiyspakkausvideo, kyllä. Monta asiat. Joo. Joo, monta, Wow, monta. wow, wow. Vauvalle. Sorry? Vauva, monta asiaa Joo, vauva. joo. Kyllä, vauvalle. Joo, Vauvalle. vauvalle on niin kuin, no, vaatteita ja sitten jotain pientä. En minä nyt esimerkiksi hiusharja, esimerkiksi hammasharja. Oh, Kyllä. henkat, se Kyllä. pieni henkat, vaatteet. Joo, kyllä. Kyllä. Nyt mä en ihan en ole, en muista, kun mun lapsi on 2-vuotias nyt, mutta vaatteita on aika paljon. Onko Vietnamissa tämmöinen? Onko kivi? Ei. Jos nainen menee töihin Joo. saa lapsen, hän saa äiti äiti rasa. Raha. Joo. Joo, okei. Okay. Mutta ei vauvan vaatteita, ei semmoista. Rahas. Okei, okay. Raha. Eli saa rahaa ja rahalla voi ostaa. Joo. Kyllä. Okei. Okay. Selvä. Vanhempain raha. Kuka saa? Vanhempi, Vanhempi, kyllä. ihmiset, kuka vanhemmat. Kyllä. Se ihminen, jolla on lapsi, vanhempi. Joo. Äitiysraha loppuu ja sen jälkeen saa vanhempainraha. Muistaakseni 9 ehkä, tai 6, ehkä puoli vuotta, noin puoli vuotta vissiin. Joo, kyllä. Okei. Asumistuki. Miksi? Miksi asumistuki? Miksi ihminen saa asumistukea? Kuka ei ole asunut koti. Ei, hänellä on koti. Hänellä on koti, kyllä. Mutta mitä ajattelet, miksi hän tarvitsee apua? Miksi? Joo. Mä ajattelen, kuka saat pieni palkka. Kyllä, Hei. kyllä. Joo. Joo, ajattelen. Tosi hyvä aloitus muuten. Ajattelen, että asumistukea Asumis tukia. saa hän, jolla puhes, jolla on pieni Pieni palkka. palkka. Kyllä. Eli raha ei riitä. Not Joo. enough. Joo. Raha ei riitä asumiseen. Kyllä. Mä kirjoitan. Ei riitä asumiseen. Voisitko lukea, Rila? Luetko nämä? Ajattele. Joo, ajattelen.
että asumistukia saahan, jolla on pieni palkka. Raha ei riitä asumisiin. Kyllä. Ja onneksi on Kela. Ja Kela auttaa näitä ihmisiä, kyllä. Joo. Saa asumistukea. Joo. Rehellisesti sanoen, to be honest, minä saan. Saan asumistukea. Joo. Ja nyt tiedätte, miksi. Miksi? Miksi minä saan asumistukea? Kyllä. Onko teidän kotimaassa siellä Vietnamissa asumistuki? Ei ole. Se on tosi hyvä. Joo. Joo, koska minun perhe, äiti ja isä, ne asu kaukana. Ne ei pysty auttamaan minua. Niin Kela onneksi auttaa ja se on tosi kiva juttu. Kyllä. Hyvä. Joo. Lapsilisä. Lapsilisä. Joo. Kuka saa? No lapsi itse ei saa, mutta hänen äiti tai isä. Isä, joo. Kyllä. Saa joka kuukausi. Joo. Joo, 17 vuotta, eli lapsi syntyy, ja 17 vuotta äiti tai isä saa, eli vanhempi saa lapsilisä. Lapsenis. Kyllä, joka kuukausi. Joo, jos on yksi lapsi. En muista. Ehkä 110 ehkä. Voi tarkistaa taas netistä. Joo. Jos on kaksi lasta, sitten saat enemmän. Jos on kolme lasta, saat enemmän rahaa. Joo. Onko tämä hyvä? Lapsilis. Joo, se on hyvä, kyllä. Mutta meillä ei ole. Mutta Suomessa on, jos sinä meinaat muuttaa tänne, if you are going to move to Finland, Rilla. Joo, Pe. Haluatko muuttaa Suomeen? Joo, mä haluan. Kyllä. Joo. Ja kun sinulle syntyy lapsi, sinäkin tai sinun puoliso saa lapsilisä, kyllä. Mun tulkka, sukla. Joo, sukulainen. Mun sukulainen asuvat Norjassa. Norjassa. Neillä on kaksi lapsa. Ne ovat saat lapsilisä. No niin, eli Norjassa on myös lapsilisä. Lapsilisä, kyllä. Joo. Norja on minusta rikas maa. Rich country. Ja siellä on tosi kallista. Se Norja on kalliimpi, more expensive. Kalliimpi maa kuin Suomi. Joo, mutta hyvä. Ja työttömyyskorvaus, kuka saa? Työttömyyskorvaus. Ei ole työtä. Kyllä, kyllä. Työtön. Onko? Työtön. Työtön. Työtön, joo. Hänellä ei ole töitä, kyllä. Ja Kela auttaa tätä ihmistä. Raha. Kyllä, rahalla. Mitä kyllä. Rahaa? Ruoka, entä ruoka? Ei ruoka, raha. Joo. Päin rahaa. Joo, kyllä, Kelasta saa rahaa ja sitten hän itse voi tällä rahalla ostaa ruoka. Kyllä. Joo. Ei ruoka.
Joo. Ja sitten korvaus lääkäristä ja lääkkeistä. Eli yksi vuosi. Yhdessä vuodessa olet käynyt lääkärissä paljon ja sitten sinä jouduit ostamaan paljon kalliita lääkkeitä. Joo. Eli sinä voit saada korvauksen, compensation, korvauksen Kelasta. Joo, eli sinulla menee paljon rahaa. Sinulla menee paljon rahaa. Lääkkeisiin, englanniksi for medicine. Joo, to buy. Kyllä, ymmärrät, kyllä, joo. Ja sitten sä käyt lääkärissä usein, monta monta kertaa vuodessa voi olla, tai sinun, no lapsi ei tarvitse maksaa, ei. Eli sinä itse, sinä aikuinen, kyllä. Ja sitten sinä saat korvauksen. Onko tämä hyvä? Joo, Joo. mutta Kyllä. Se on. älä 7 vuotta vanha. Ei tarvitse maksaa, jos menet lääkärin. Joo, ei tule laskuja. Ei tule. Koska mä oon käynyt monta kertaa kyllä lääkärissä mun lasten kanssa. Ei tule lasku. Onko? Bill? No bill. Joo. No need to pay. Ei tarvitse maksaa. Ilmaiseksi. Kyllä. Hammaslääkäri ja ihan yleislääkäri ja sitten terveydenhoitaja. Hoitaja. Joo, ei. Ilmaista kyllä, ilmaiseksi. Jep. Entä Vietnamissa? Jos sinä menet lääkärin, maksaatko sinä mitään? Joo, minä maksan itse tässä. Kyllä. Entä lapsi? Joo, minä lapsi myös Myös. perheestä, vaan Kyllä. vanhempien Kyllä. Eli vanhemmat vanhemmasta. maksaa. Joo. No tämä on hyvä sitten, että jos sulla on vaikka Suomessa jollakin on 8 lasta, voi olla vaikka 7 lasta, joo. Ei raha sitten riitä mihinkään. Jos toinen lapsi on sairas ja toinen. Kyllä. Okei. Nyt tämä riittää. Katsotaan, mitä puhut. Tämä on tilanne. Situation. Tilanne. Honkvo? Joo. Lue ensin tämä tilanne. Opin tottukin. Ei. Näetkö tämän? Menet. Ei. Ei. Miksi? Okei. Mä Nyt. näen. Joo. Mitä puhut? Menet apteekkiin, kysyt Kelan korvauksesta, lääkkeistä. Joo. Eli sinä olet apteekissa ja sinulla on kysymys. Joo. Farmaseutille. Tämä on farmaseutti, onko? Hän on töissä apteekissa. Joo, kyllä. Ja sinulla on kysymys, että tämä korvaus, compensation, ja lääkkeistä, lääke, medicine. Joo. Mitä sinä puhut, onko? Anteeksi. Joo. Hei. Hei, anteeksi. Hei. Hei. Kyllä. Minulla Mä on en pää tiedä. kipiä. Ei pää kipeä. Kato. Olet ostanut paljon kalliita lääkkeitä.
a lot of expensive medicine. Yeah. And now you want to know about Kela's compensation. You want some money back, maybe, or joo. Se korvaus. Ymmärrätkö, Rilla? Ei. Joo, ymmärrän. Kyllä. Minä kyllä en ole koskaan saanut mitä korvausta. Mulla on lasku korvauksesta. Voisitko antaa minua Kelan sinä puhut korvausesta. Englantia. Kato. I have to buy, how you say, you will say, I have to buy an expensive medicine. I have to buy. Mä ostan. Mä täytyy kaalistaa. Mun täytyy. Hyvä. Mun täytyy. Joo, mun täytyy ostaa. Kallis. Joo, koska mun täytyy, modal verb, täytyy. Ja nyt ostaa. Kallis. Lääkeitä. Lääke, joo. Lääke. Lääke, perusmuoto, kyllä. Mun täytyy ostaa kallis lääke, joo. Niin, so, niin. How can I get this compensation? Miten mä saan korvauksesta? Voin saada? Kyllä. Mitä mä voin Miten saada? Voin saada? Kelan korvauksesta lääkeistä. Kyllä. Joo. No, lääkkeestä ei tarvitse enää sanoa, koska sinulla on tämä kallis lääke, asia on selvä. Joo, mitä mä kirjoitin? Kelan. Mun täytyy ostaa kallis lääke, niin miten voin saada Kelan korvauksen? Voisitko auttaa? Voisitko auttaa minua? Kyllä, minua, joo. Onko vaikea? Tosi vaikeaa. Tosi vaikeaa. Usia sanoja. Koska meillä ei ole Kelan palvelu, no, meillä ei en tiedä mitään sanoa. Kyllä. En minäkään en ole saanut koskaan, mutta ihan kysyä vain, että anteeksi, eli saada ja korvaus. Kaksi tärkeää sana. Saada, to get, korvaus, compensation. Joo, haluaisin saada Kelan korvauksen tästä lääkkeestä. Voisitko auttaa? Voisitko kertoa, että miten? Miten tämä toimii? How it works? Joo, okei. Okay. Kyllä. Mutta minä itse, Ope itse ei tiedä, miten se toimii. Pitää kysyä apteekissa esimerkiksi tai Kela. Voit kirjoittaa sähköpostia. Joo. Kyllä. Seuraava. Otetaan sitten seuraava hetkinen. Kevil? Joo. Kokeile. Try please. Lue ensin. Mitä puhut muuta kalliin vaan asuntoon? Haluat kysyä, onko sulla mahdollisuus saada asumistukea? Okei. Okay. Ymmärrätkö kaikki sanat tai idean? Sinä muutat, asunto on kallis, kalliimpaan. More expensive. Joo. Kyllä. Eli sinä soitat Kelan. Mutta mä en tiedä. Okei, kato. Sinä soitat ja kerrot, kuka sinä olet, sinun nimi, koko nimi. Sitten sinä puhut
katso tehtävä, mikä tilanne on, että sinä muutat ja asunto on kallis. Ja kerro, mitä se maksaa, sinun uusi asunto. Ja mitä haluat? Haluatko asumistukea? Sä voit kysyä, että anteeksi, saanko asumistukea? Kevin. Joo. Joo, soita. No niin. Jela. Terve. Moi. Moikka, mun nimi on Hung. Joo, moi. Mä on Hung. Mä muutan kalliimpaan asuntoon. Kyllä. Saanko asumistukea? Joo, anteeksi, mitä sinun uusi asunto maksaa, eli vuokra? Noin 200 euroa. Joo, ei Suomessa ei ole tällaisia asuntoja. Halpoja. Ootapa. No vaikka 300 vaikka. Joo. 300. Joo, vuokra maksaa 300, joo. Euroa. Kuukausi. Kyllä, kuussa. Tai sitten ei maksa, sitten vuokra on, jos haluat vielä sanoa, kuussa, joo. Euroa kuussa. Kuussa. Joo, entä sinun palkka, anteeksi? Sanko Entä palkka? asumistukea? Salary, palkka. Tampereella ja mun Palkka. Sinun raha. Mitä? Sinä olet töissä ja sinä saat palkkaa. Palkka. Salary. Is it salary, right? Joo. Honko? Joo. Mun esimerkiksi se on pieni. Joo. Se voi olla 1200 vaikka. Pieni palkka. Euro. Kyllä. Joo. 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 Onko sinulla lapsia? Anteeksi. Onko Ei. lapset? Mä olen sinkuan vielä. Eli asut yksin. Joo. Olen yksin. Joo. Asun yksin, mutta raha ei riitä. Ei riitä. Not enough. Niin? Niin mä haluan. Okei. Sää asumistukea. Okei. Niin haluaisin saada asumistukea. Kyllä. Voisko auttaa minua, miten saada asumistukea? Joo, katso tehtävä. Onko sinulla mahdollisuus? Eli is it possible? Is it possible? Joo, eli niin saanko, sä voit kysyä, niin saanko asumistukea? Jos. Joo, tai käytä tehtävä. Rilla, sä oot oikeassa, kato. Onko minulla? Onko teillä no. mahdollisuus? Sinulla, onko eli minulla. Minulla? If you have, so you say if I have. Joo. Onko minulla? Onko minulla mahdollisuus? Mahdollisuus. Saada asumistukea. Asumistukea, kyllä. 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 Mä kirjoitan. Onko minulla tai mulla mahdollisuus saada asumistukea? Joo. Kyllä. Katso, kuinka iso teksti, pitkä. Kevil.
Kuka, hei, ei kun Kevil, honko, joo, sinä puhuit kyllä. Joo. Kyllä. Kiitos. Onko vaikea? Joo, Ei. Tosi Joo. vaikea. Tosi vaikea, okei. Okay. Mutta puhut hienosti kyllä, ja Kevil puhuu tosi hyvin, ja Rilla puhuu tosi hyvin. Joo. Okei, okay. Rilla? Joo, okei. Lue. Voisitko lukea tämän? Sinä, joo, sinä itse, sinun mies haluaa jäädä vanhempain vapaalle. Soitat Kelan ja kysyt vanhempain rahasta. Joo. Esimerkiksi sinun puoliso haluaa töihin, Rilla. Sinun puoliso, sinun vaimo. Hetki, mene töihin ja sinä hoidat lasta kotona, Rilla. Koska isä voi olla kotona lapsen kanssa ja äiti on töissä. Onko se hyvä? Onko hyvä? Hetki vain opee mind. I'm creating the idea. Eli äiti on töissä, isä hoitaa, takes care, isä hoitaa vauvaa kotona. Onko tämä hyvä, Kevil? Onko se hyvä, että isä hoitaa vauva kotona, äiti on töissä? Joka päivä. Joo, joka päivä. Miksi ei? Jo, Suomessa se on ihan normaalia. Joo, miksi ei? Joo, jo, mutta minä missä äiti on, jos äiti on, töissä? Hän on toissa, kyllä. Mutta hän on, hänellä on lapsi, hän voi päiväkoti? Joo, hän voi päiväkoti. Joo. Joo. Päiväkoti. Kindergarten, right? Ei. Kuusi kuukauden. Okei, kyllä. Joo, eli joo, jos lapsi on 6 kuukautta, kyllä, että voi olla päiväkodissa, kyllä. Joo. Suomessakin, vai ootapa, oliko se, no 9 kuukautta, kyllä. Jaa, mutta jos isä tai äiti haluaa hoitaa vauva kotona, jo ei saa palkka, mutta Kela maksaa vanhempain rahaa. Ymmärrättekö tämän? Joo, kyllä. Joo. Ja esimerkiksi sinä, isä, Kevil, sinä, isä, haluat hoitaa vauva kotona. Sinä soitat Kelan ja kerrot. Minkälainen tilanne on? Kerro. Mitäs? Joo. Anteeksi, okei, mä takaisin. Okei, kyllä. Yhdessä kokeillaan. Eli isä soittaa, Rila tai Kevil. Hei. Hei, esimerkiksi tässä on Rila. Joo, ja sitten plus, siinä on sukunimi kyllä. Okei. Mä haluan, että mä haluan ilmoitus.
Katso tehtävä. Mitä haluat? Ilmoitus. No, no, katso Ah. tehtävä. Mä haluan vanhempien Jäädä. Jäädä jäädä. vanhempain. Look at this task. Jäädä. Millä haluan Ah, jäädä? mä haluan jäädä Jäädä vanhempain vanhempiin vapaalle. vapaalle. Kyllä. Joo, vanhempain vapaalle. Eli haluan En haluan hoitaa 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 vauvani. Joo, Vauvan kotona. minun, sinun, Joo. joo, Joo. vauvani kotona. Kotona. Kyllä. Kyllä. Okei. Saanko vanhan päivän rahasta? Esimerkiksi kyllä. Kyllä. Saanko vanhempain rahaa? Joo, saako isä, lapsen isä, vanhempain rahaa, jos sinä et tiedä? For how much? Kysy. Anteeksi, kuinka? Kuinka paljon? Joo. Kuinka paljon? Kuinka paljon vanhempi raha? Mä Maksetaan. pääsen. Maksetaan. Joo, Sorry. tai Kela maksaa. Joo, jos tämä on vaikea, sitten Kela maksaa. Kuinka paljon vanhempainraha kuukaudessa, kuussa Kela maksaa? Kyllä. Rila. Voisitko lukea nyt? Kyllä. Oh, tämän. Hei, hei, tässä on Rila Ali. Mä haluan jäädä vanhempien vapaalle tai haluan hoitaa vauvani kotona. Saanko vanhempien rahaa? Tai kuinka paljon vanhempien rahaa kuussa Kela maksaa? Kyllä. Ja that's it. Ja siinä kaikki. Onko vaikea, Rilla? Vähän vaikea. Vähän vaikea. No, No, tämä on no. vaikea jäädä vanhempain vapaalle, mutta tämä ehkä ei ole niin vaikea. Minä haluan hoitaa vauvani, mun vauva kotona, mun lasta kotona. Hän on 6 kuukautta esimerkiksi, tai hän on 7 kuukautta. Juu. Honkvo, onko vaikea? Koska meillä ei ole sama pelaava Kyllä, täällä, kyllä. Joo. so meillä ei ole idea Kyllä, noin joo. Ja ei ole kokemusta. No kokemusta. experience. Joo. No Ei. experience, Ei joo. ole kokemusta. Kyllä, that's why, siksi. Kyllä. Jep. Otetaan vielä. Hetkinen. Noin. Joo. Pitäisi olla mies. Kevil? Joo. No niin. Joo. Vaimosi? Joo. Raskana. Kyllä. Joo. Hän jää. Joo. Hän jää. Joo. Hän jää. Hän jää pian äiti paletoissa. Kyllä. Haluat kysyä. Äitiysrahasta. Joo. Tai esimerkiksi äitiyspakkauksesta. Joo. No niin, eli sinun vaimo, mutta vaimo ei osaa suomen kieltä. Kevil. Joo. Joo. Ja sinun pitää soittaa. No Joo. niin. Hei,
Tasa. Ma on tasa kitchen Kevin yo Yo, ma mahaluan yo. yo ma mahaluan No, no, no. Aloita ah alusta. Katso ajo tehtävä. Katso do vaimoni. Vaimoni on on rakasna. Kyllä. Joo. Kysyä. Mä haluan kysyä. Joo. Haluaisin kysyä, kuinka how can get, maybe, I don't know, is it right? Saada. How can, kuinka voi, kuinka voi saada. Saada. Joo. Esimerkiksi tuo pakkaus, äitiys. Äiti sarasta. Äitiyspakkauksen. Joo. Äitiyspakkauksen. N. Joo, koska yksi. N. N. Joo, yksi. Yksi laatikko. Yksi pakkaus. Kyllä. Miksi sinun vaimo ei soita itse? Kuinka opea tai miten voi? Tai miten? Kyllä. Jep. Tai miten? Kuinka tai miten? Sama. Joo, Rilla. You can use like kuinka tai miten, ei ole väliä. No matter. Joo, kuinka voi saada, miten voi saada, kyllä. Miksi, Kevil, sinun vaimo ei soita itse? Koska mä hän ei Hän ei soita. Ei call to call. Ei soita itse. koska Ei osaa suomea. joo, hän Joo. Ei, jaa, hän ei os. Kyllä. Ei osaa. Hän ei os. Suomea. Kyllä. Esimerkiksi sinulla on vietnamilainen nainen, joka ei puhu suomeksi. Joo. Joo. Kyllä. Siksi sinä, mies, soitat puoliso. Kyllä. Okei. Onko vaikea? Vähän. Vähän vaikea. Vähän. Kyllä. Joo. Joo. Voi sanoa niin, että se on ihan niin kuin jopa B1. Joo, A2.2, B1. Kyllä, on vaikea. Mutta muista käyttää tehtävä. Remember to use the task. Onko? Kevin. Joo. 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 Kyllä. Se auttaa. Tämä auttaa tosi paljon. Hei. Tässä on tanky vaimoni, kato, vaimoni minun on raskaana. Hän, et sinä et jää. Joo. Joo, hän jää pian äitiysvapaalle töistä. Niin minä haluan kysyä äitiyspakkauksesta tai äitiysrahasta. Joo. Joo. Miten hän voi saada tai miten voi saada rahaa tai Joo. pakkauksen? Ja se on valmis tehtävä. Kyllä. Okei, ymmärrän. Joo, Ymmärrän. kyllä. Okei, okay. Mutta tämä teema on tosi vaikea itse asiassa. Joskus myös minulle, koska kiela, mä en tiedä kaikkea. Mun pitää selata. What is it? Search, is it?
joo, katsoa Kelan nettisivuja ja etsiä informaatiota. Se on tosi tämmöinen monimutkainen, mutta aina saa kysyä apua. Jos sinä et ymmärrä, sitten sinun opettaja voi auttaa sinua, jos esimerkiksi sinulla on jokin Kela-asia. Joo. Kiitos. Onko? Kiitos paljon. Nähdään huomenna. Kiitos ja Joo. nähdään huomenna. Kiitoksia. Kyllä. Kiitos, Ja Ape. Kivi, kiitos sulle. Rilla, kiitos. Saima, kiitos, että kuuntelit. Joo. Ja Kiitos. sitten Nähdään. ensi sunnuntaina me myös nähdään täällä. Joo. Kiitos sinulle ja Tervetuloa. Kiitos. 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 Moikka. Nähdään. Moi. Nähdään. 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 Nähdään, Ape. Kiitos, Saima. Moikka, moi. Kiitos paljon. Nähdään, pysyä ei Joo, nähdään. välillä.